Oikein hyvää päivää kaikille ihmisille ja tervetuloa takaisin The Long Darkin pariin. Ja on meidän kolmannen yrityksen aika ja työ varmaan kaikki tiedätte mitä kolmansista yrityksistä aina sanotaan. Mutta joo. Me vähän niinku mietin, että me voisin ottaa tän. Mutta kun sit taas tää on ihan tylsä pode, koska tää on niinku who are more interested in pensive exploration than harrowing survival, koska eihän sen se pointti ole tässä, emme halua vaan kävellä ympäriinsä ja katsella maisemia kuitenkaan. Ja sit niinku just that wildlife will not attack you ja tällaista kaikkea. Mut niinku verrattuna sit taas just johonkin, niinku mie edes pelaa stalkeria, mut se tuntuu ihan stalkeria, jotain Voyagerikin. Oi. Niinku tää sopii silti parhaiten tähän mun kokemukseen, mitä mä haluan. All tuning values are off and many will likely change. No se nyt on ihan odotettava. Mä otetaan vieläkin Voyager. Mä saattaa vaikka naisen väliin. Ja me aloitetaan vieläkin Mystery Lakeista. Mä voisin aloittaa Coastal Highways, mutta kun siinä ei ole mitään järkeä, koska täältä kuitenkin pääsee tänne ja täältä pääsee tänne. Mä haluan vaan löytää sen. Vaikka siinä menisi kuinka monta yritystä, se tulee tapahtumaan. Mä haluan löytää sen viimeisen alueen täällä keskimmäisellä vaikeustasolla, ilman minkäänlaista ulkopuolista apua. Ja me saadaan nähdä, että kuinka monta tai kuinka kauan siinä menee. Hei, mä oon taas samassa paikassa muuten. Mä oon muuten nyt samassa paikassa kuin mä olin viime kerralla, okei. Okay. Jostain nopeasti tonne tyhjennetään noi. Mihinkään suuntaan me oikein lähdin viimeksi? Pitääköhän mun luntata mun edellisestä videosta. Mä en nimittäin muista mihin suuntaan me lähdin. Okei. Tyhjennetään nää nopeesti. Kirja. Hetkinen, mitä? Miksi mä näe mitään näitä What? Tää ei näytä mulle mitään tekstejä. Hetkinen, onks tää ihan oikein? Kyllä kun näyttää, että kaikki on ihan oikein. HUD. Normal confirm. Niinku disable, olisi silleen mitä se olisi äsken ollut. Joo, nyt se näyttää taas juttuja. Okei, okay. Nyt se toimii. siellä ei ollut mitään. Hei, lamppu. Eiku siis lamppu kun lyhty. Lamppu. Okei, okay. Lyhty on tosi hyvä. Me muistan, mulla oli silloin... Kun me pääsin pitkälle, mulla oli lyhty kanssa, se oli kyllä aika hyödyllinen, pakko myöntää. Sardiina ja soodaa. Mitä muuta? Laatikko jotain hyvää, okei, ruokaa. Eli siis just... Old metal cherry for containing kerosene. Siis siellä on kerosiini. Onks tää niinku tarkalleen nämä samat jutut kuin viimekskin? Koska me kävin silloin täällä, me löysin kerosiini, niin... Onko tässä mitään järkeä? Jos me löydän koko ajan näitä samoja juttuja täältä, niin... Niin kun mun melkein tekisi mieli sillä vaan aloittaa alusta, että me niin kauan kunnes me spavnaan eri paikkaa, ellei se on nykyään aina toi sama paikka. Ei siinä olisi kyllä mitään järkeä, että se olisi toi sama paikka aina. Ei siinä olisi mitään kivaa. Koko ajan spavnaat samaa paikkaa. Sitten siinä niinku kehittyy sellainen kaava, että mitä pitää tehdä. Jos nyt sattuisi tietämään, että mitä pitäisi tehdä. Eikö täällä oikeesti mitään? Se tuntuu, että me sanoin tää jo ennenkin tästä paikasta. Koiran ruokaa taas. Siis onks tää oikeesti niinku täysin sama paikka? Eihän tää nyt voi tehdä täysin samanlaista kahta samanlaista peräkkäisiin kertoin. Okei, tsekataan vielä toi kolmas place. Mitä annat, maaginen? Metsurimaja. Okei. Okay. Lehti. Mitä muuta? Eikä mitään muuta. Oh, puuta. Yes, erinomaista. Sukat, työkaluja. Siis täällä on niinku ne ihan samat tavarat. Mä melkein muistan ulkoa, mitä täällä on. Onks tässä mitään järkeä, herraista? Onks tää niinku tää pointti, että nää nykyään tekee nää ihan samanlaisia? Vai onks tää vaan jostain syystä, että... Minusta tuntuu, että tässä on muutama kymmen sellaista erilaista
aloitusjuttu ja sitten millaisia tavaroita voisi pavnata. Että mulle vaan sattuisi just tulemaan täysin samanlaista, mikä olisi kyllä silti tosi epätodennäköistä, mutta ei kai sekaan mahdotonta. Okei, okay, me meni viimeksi tonne suuntaan, eikö mennytkin? Eikö mennytkin? Mä en muista yhtään nimittäin. Joo, me menin viimeksi tonne suuntaan. Vai meninkö? Okei, okay, no mutta nyt kuitenkin me mennään tänne suuntaan. Koska me en muista yhtään, mihin suuntaan me meni viimeksi. Jos me aloitan vielä kolmannen kerran tässä samasta paikassa, sit me ainakin muistan. Mitäköhän täällä on oikein? Niin kun, me muistelisin, että me olisin mennyt tonne, koska toi kallio tuossa näyttää jotenkin tutulta. Käy kysykö minkä takia? Se vaan näyttää tutulta jostain siitä. Toivottavasti täällä on jotain löytämisen arvosta. Voinhan me siis aina vaan lähteä tuonne mettänkin keskelle, mutta en mä tiedä, olisiko siinä oikeastaan mitään järkeä. Okei, no täällä ainakin näyttää olevan vähän aukeamaa. Onko täällä mitään tavaraa? Ei näytä siltä. Lintuja taas. Sekin varmaan tarkoittaa jotain tässä tilanteessa. Okei. Joo, mä menin tonne! Vai meninkö? En mä tiedä enää. Train loading area. Okei. Junaraiteet on aina hyvä seurata. Sen verran mä muistan. Requires tool. Okei, no en mä sit vaivaudu. Eikö mä oon ollut tässä ennenkin? Mä olin silloin tässä silloin tässä vanhan sarjan aikaan. Ja käydään nopeasti sekkaamassa täällä, koska nämä linnut huutaa täällä päin. Okei. Ahaa. Hei, siellä on työkalu. Okei, hyvä. Löytyykö sinulta mitään? Okei, patukka ainakin. Ei muuta. Tuolla ei näytä olevan oikeastaan mitään. Mut tuolla on toi silta. Tonne me niinku sillä viimeksi lähdin ennen kuin ne sudet hyökkäs mun kimppuun. Mutta koska nyt sudet ei pysty vielä spawnaamaan, niin nyt olisi varmaan niinku erinomainen aika lähteä sinne. Tuolla ei tosiaan näe oikein mitään. Okei, mennään tänne. Mä luotan nyt Ai niin, tuolla on toi pato! Nyt mä tiedän tarkalleen, missä me on. Ja nyt mä tiedän, miksi me lähdin väärään suuntaan. Mut me ei oikeastaan käydä tuolla padossa. Siellä on niin hyvä käydä, koska ei ne sudet voi vielä spawnata. Ei oo mennyt vielä lähellekään 18 tuntia. Ei se voi olla... Tai ei se voi tulla samanlaista tilannetta niinku viimeksi. Jos te ette tiedä, mihin mie viittaan, niin suosittelen teitä katsomaan mun kanavan videoit niin kauan kunnes sitä Tai siis niin kauan taaksepäin, kunnes te löydätte sieltä sen Mikäköhän se oli oikein? Se on niistä alkuperäisistä Long Dark-jaksoista. Se oli joku kakkoin tai kolmoin. Ja silloin ei ollut vielä sit sääntö, että sudet pystyis pavnaamaan vasta 18 tuntia siitä, kun peli on alkanut. Niin niitä oli periaatteessa kaikkialla. Oho, tosta menin sisään. Okei, oliks mun sit lamppu? Me mieluiten ottaisin sen lampun, kiitos. On. Equip. Okei, hyvä. Erinomaista. Oh! Farkut! Hanskat! Kattokaa mitä luksusta! Okei, soodaa. Patukka. Tätä ei pysty käynnistää. Tonne me meni viimeksi, sinne me emme uudestaan. onkohan täällä mitään? Jos me löydän täältä jotain, niin periaatteessa... Se voisi olla tosi hyvä juttu. Ei! Requires tool. Siellä on varmaan jotain sit. Se on lukittu. Ei se nyt first aid kit. Yes! Loistavaa, erinomaista. Siellähän on kaikkea hyödyllistä. Ei, en mä halua sammuttaa sitä. Okei, tossa pystyy tekemään taas kaikkea. Mut ei mun nyt tarvitse tehdä mitään.
Mä vaan haluan katsoa, että kuinka paljon roskaruokaa täällä pystyy löytämään. Ja kuinka paljon me pystyn kantamaan kaikkea tarpeetonta tavaraa. Niin kuin esimerkiksi kolmet hanskat. Oi vitsi. Taas kassakaappi. Miksi padolla? Padossa, padon sisällä on, tai niinku, miksi siellä on kassakaappi? Mitä mahdollista, niin arvokasta siellä voisi olla? Kassakaapissa. Mä en tiedä. Hetken. Ah, noinkin vuotta. Loistavaa. Täällä on vissiin vielä. Joo. Ah, toinen lamppu. Siinä on vissiin enemmän vielä tot hönkää. Oh, pry bar. Okei, tuolla me pystyn avaamaan sen tota kassakaapin kengät. Okei, vielä panoksiakin. Tää on niinku kaikkea mahdollista. Onkohan täällä mitä? Oh, se on niinku vaan herrasta pillereitä. Mikä löytö. Okei, tää oli kyllä aika kultakaivos. Ihan jo nyt, vaikka me ei löytäis täältä mitään lisää. Me varmaan löydän vielä jotain täältä, koska nyt me pystyn tota pakottamaan auki sen yhden kaapin. Mikä toi on? Aa, panos. Mitäs täältä oikein löytyy? Soda, karkkia. Okei. Näistäkin on varmaan yksi lukittu. Ainakin me kuvitteisin. Katsotaan siellä, joo, ei olekaan. No, lisää tota, mikä toi on? Siteitä. On niin jotain hyvää. Okei. Ah, loistavaa, jotain hyvää, erinomaista. Mut kysymys on, että minkä takia se on sit lukittu, jos siellä on noin hyvää tavaraa? Se on erittäin hyvä kysymys. Okei, nyt mä häivytään kyllä täällä. Tää paikka on ihan kaamistuttava. Ja mä en mieluiten pysy siellä yhtään pidempään kuin mun tarvii. Okei, nyt vaan nopeasti tsekataan. Me saan nimittäin niin paljon kaikkea parempaa. Where? Oikeastaan puhutaan noi ensin. Jätetään nyt noi loppuun, noi tota huonommat. Mä oon vielä niinku huivikin. Se mulla on päällä jo. Sukat. Ai niin, ne mulla on. Oi vitsi, 1,5 lisää bonusta. Loistavaa, loistavaa. Okei, mä en käytä loppuun noin periaatteessa. No en mä tiedä, tarviiks mun käyttää loppuun noin mun huonompia vaatteita. Oi vitsi, mitä mä tein? Actions, mä niitä tarvii. Tin of coffee? Mä pystyn siis tekemään kahviikin. Herranen aika. Okei, sammutetaan tää nyt. Miten me saan se pois? Noin, okei. Okay. Ah niin. No firearms. No ei se mitään, mä sit kävelen tää lamppu kädessä. Ei se on kyllä häiritsevä, okei. Okay. Hetki, what? Okei. Okay. Enhän mä en pudottanut mitään. Hetki, what? Onks täällä hautautunut tällään? Mä en tiedä, ei toi oikein suojastakaan kyllä kelpaa. Okei, nyt lähdetään tsekkaamaan tänne. Selvitetään vihdoinkin, mitä tää mysteerin paikka oikein pitää sisällään. Me jotenkin on niinku melko varma, että täällä pääsee sinne uudelle alueelle. Hyvinkin melko. Hyvinkin melko. Melko hyvinkin. Melko hyvinkin varma. Okei, travel to ravine. Okei. Nää on jotain nyt välimaastoi. Oletettavasti. Miksi täällä on eri sää kuin tuolla paikassa, mistä me just tulin? Vai menikö siinä muka niin kauan siinä, tota, siinä matkassa? Okei, syödään vähän beef jerky tässä välissä. Pärjätään hengissä. Ja nyt alkaa taas tää mysteerimusiikki. Okei. Täällä on kyllä nyt aika kylmä. Ja plus täällä ei näe mitään. Me jatketaan matkaa. Koska se on se, mitä meidän pitää tehdä.
Täällä vissiin oli se niinku ihan just se seuraavakin tota travel pointti jo. Jos mä muistan oikein. Varmaankin. Niinku ei tää voi olla näin helppo, mä tiiän sen. Mutta et... Mikä tää juttu tässä sit on oikein? Vai onks tää vaan oikeesti niinku... Kysymys siitä, että arvaa oikea suunta, mihin lähdet juoksemaan. Ei se voi olla niin helppoa. No, mutta ehkä me selvitän kohta. Okei, tää on uutta. Tää on uutta. Mutta emme pysty hyppäämään sinne. Oh, okei, okay, laatikko. Okei, okay, accelerant, hyvä. Erinomaista. Hetkinen. Oh. Okei. Okay. Mikä tän pointti on? Okei, okay, nyt olen hämmentynyt. Tästä ennen pääsin seuraavalle alueelle heti. Tässä ei ollut tätä junaa. Oh no. Oh no. Oh no. Okei. Okay. Suunnitelma B. Mikä on suunnitelma B? Joo. Kenen? Ai, metalli. Ah, lisää metallia. Hetki, what? Eiks myös jumi? En, hyvä. Okei. Okay. Pystyykö tää nyt niinku olemaan... Colder? Mitä tää voi olla kylmempi? Saanko sen kiinni? Ei. Nyt tää on kylmä, mut sit täällä on kylmempi. Okei, okay, täällä ei oo enää kylmempi. Hyvä. Hetki, mut taasko meidän... Me meinaa jäädä jumiin koko ajan, mut sit meinaa oikeesti äkkiä. Too windy. No niinpä tietenkin, sehän nyt oli ihan oletettavissa. Okei, okay, hyvä. Tehdään nyt näin. Toivottavasti se syttyy. Nyt mun suunnitelma vähän kyllä niinku meni pieleen. Koska me muistin, että tästä pääsee suoraan eteenpäin. Siinä on vielä se rikkinäinen silta. Siinä ei ole enää. Eli siis tää vissiin jotakin kuitenkin arpoo näitä tota... Mitä tässä tapahtuu. Ottakas, mä tota... Voisin oikeastaan ottaa tästä. Ottaa se saa aina... Wow, no. Sehän meni hyvin. Okei, okay, jaa. Condition on kuitenkin freezing edelleen. Ihan vaan koska täällä on tää lumimyrsky. Ja kylmyys vaan nousee koko ajan. Tää nyt kyllä ihan mennyt tiettäks teidän putkeen. Mun pitää varmaan vähän niinku peruuttaa taaksepäin nyt. Mä en pysty mitenkään hypätäkään tosta ja niin... Tosta tota... Äskeisestä kohdasta. Okay, what? What? Mistä me... Okei. Okay. Okei, okay, mennään sitten tänne. Tänne me vissiin meni joskus. Älkää nyt sanoko, että mun taas yksi hyvä suunnitelma menee pieleen. Se ei ollut ehkä sinänsä fiksun idea lähteä tota... hortoilemaan tänne, mutta
Mä sen muutakaan voi tehdä. Mitä hitsiä toi riippuu tolleen tostakin? Voi voi voi, kierränköhän me ympyrää? Me varmaan kierrän ympyrää. Mä lähdin menemään taaksepäin. Oi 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 oi. Tästä ei nyt kyllä voi seurata mitään hyvää. Ellei täältä löydy kohti joku pelastuspaikka. Tai no periaatteessa niin kauan kunnes me ei putoa kallioiden läpi, kaikki on ihan ok. Okei, tossa menee... Hetken, mitä? Mitäs menee silta, okei. Minä jotenkin kiinnostaa, mitä täällä on. En ole mitään ennen ikinä tutkinut näitä paikkoja, niin... Oh, wow. Okei. Okay. Onks täällä mitään niinku... Ei vissiin mitään hyödyllistä. Haa, no tämähän on tylsä paikka. Pakko myöntää. Täällä ei siis mitään hyödyllistä. Wow, no hieno maisema, pakko myöntää, mutta... Siitä ei kyllä nyt just ole kauheasti hyötyä mulla. Eikä me pääse tostakaan ylös sen tietenkään. Oi oi, 8% jäljellä. Mun pitää nyt löytää jotain aika nopeasti. En me halua lähteä takaspäinkään, koska tuolla on vaan se... paikka sinne tota... Tai reitti sinne... paikalle. Sinne aloituspaikalle. Sitten kun mä en pysy niinku itekään. Mun ajatusprosessi on jotenkin nyt silleen niinku hitaan tänään. Tää ei nyt niinku oikein mettää mun ajattelu kunnolla. Siihen, että mitä mun kannattaisi tehdä samaan aikaan. Okei, täältä mä tulin äsken. Tästä mä kiersin, koska mä muistan tän puun. Joten jos mä lähden menemään tuonne toiseen suuntaan sen sijaan. Niin sitten olisi ehkä jotain ihan hyvää. Anteeksi, mun pitää vastata pari tärkeiseen viestiin tuossa välissä. Okei. Mä jotenkin muistan, että mä kuolin silloin siinä mun ihan ekas sarjas tänne johonkin. Mä oon nyt niinku ihan tyhjäkään, kun ei tässä nyt silleen, kun täällä ei edes näy mitään kiinnostavaa, tää lumimyrsky vaan pauhaa, ja me on jäätymässä. Nyt asiat ei oo kauhean positiivista. Okei, tuolla on jotain. Okei, siellä on peura. Mut mitä mä teen peuralla? Me voin ottaa lihaa tietysti siitä, mutta... No, oikeastaan me voisin ottaa vaikka kilon lihaa siitä. Ihan vaan, koska siinä menee jo vähän aikaakin. Tää saattaa tulla niinku päiväkohta. Hetkinen, ai, mä ensin jo kadottaa suunnankin. Suuntavaistohan tässä menee tällaisessa myrskyssä. Olisi ihan kiva silleen niinku vaan... Oh. No tota... Joo. Mä jotenkin epäilen, että mä pääsen tästä alas. Oh. No. Okei. No, emme pääse kyllä ylöskään enää. Me menin näköjään liian kauas jo. Okei, no ehkä me pääsen tästä silleen niinku What? Mitä? Tää peli on niin rankka mulle. Miksi tää peli on niin hankala mulle? Tää peli ei halua mun voittavan pääsemään sinne uusille alueelle. Se ei halua mun voittavan tän peli.
Mutta minä en myöskään halua katsoa, mitä minä en halua kommenteissa mitään neuvoa siitä, mitä te pelataan. Minä haluan itse selvittää, että sehän se juttu, mutta se on, koska tämä on niin iso, tämä, tai no periaatteessa iso tämä pelialue. Se ainakin vaikuttaa sille, jos myrskyissä silleen. Mutta se on minusta vähän tyhmää, että jos sinä putoat, tai putoat, niin kuin menet tolleen reunalle tuosta kielkkeestä, ja sitten siellä niin kuin, sitten siellä tota, et pysty kiipeämään siitä takaisin, en siinä ole mitään järkeä, mutta tosta olisi pystynyt niinku ryömimäänkin vielä ylös. No ehkä siitä tulee joku lumipyörä, no en tiedä. No, ensi kerralla uusi yritys, kolmas yritys ei mennyt ihan niinku kyllä sen piti. Ai ai ai, vitsi, tää peli jotenkin oikeastaan raastaa mun hermoja, mutta samaan aikaan se on niin hyvä peli, emme vitti lopettaa sen pelaamista kuitenkaan. Mutta toivottavasti nautitte, vaikka tässä jaksossa ei kyllä ollut oikeastaan mitään nautittavaa. Vieläkin haluan muistuttaa teitä, että toivottavasti jo siinä vaiheessa, tai vielä siinä vaiheessa, kun tämä video julkaistaan, niin Steamissa The Long Dark on alessa, eli puoleen hintaan kympillä saa sen sieltä omaan kokoelmaan lisättyä, jos haluaa. Mutta tietenkin sehän on ihan teidän oma valinta. Kuitenkin nähdään ensi kerralla ja näkemiin.